kierrosia tietyn verran se lelulla leikkiminen, niin sitten mitä mä siltä toivon, niin joko namilla tai lelulla, että kyllähän on molempiin. Joo. Mikäs sen nimi on? Naava. Naava. Maltat sä ollenkaan, kun sä näit, että se ottaa lelua, niin? Se ottaa lelua sieltä, mutta maltat sä tulla mua morjistaa. Naava. Hyvä, seisoo vaan paikalla. Taas siihen seuraavaan lenkkiin se lukko, niin saat vähän hillitymään siitä. Se ei saa niin kauheasti vauhtiakaan, niin ei niin kauhean mikä se remmi on. Noin. Sitten pysyt itse paikalla, vaikka hihna kiristyy, niin se on tarkoituskin, että et juokset koiran perässä. Innostuu. Oho. Nytkö se sinne jäi? Päivän ensimmäinen koira jo. Ottakaa vaan vastaan suosittaa. Hyvä. Tuoppa vielä naava. Tuo mulle. Tuo tänne. Leikitään vielä. Tuo. Hei. Mulle tuo. No näin. Tätä mä hain. Tätä haettiin. Näin. Oho! Olippa vahva. No vielä. Hei, Keppi. Mihin sä jätit sen? Tuo vielä. Leikitään lisää. No se. Tuo. Leikitään lisää. Näin. No mitä nyt? Seköpää? Oliko siinä jotain juttua? Siinä päässä. Kato, se on hankala mun pitää kiinni, kun sä sieltä toisesta. Siinä kai se ajatus juuri onkin. Niin. Hyvä, nyt tää saat ottaa pois. Ei. Oi, sitten tuut tähän narun viereen seisoo. Ei ole väliä kummalla puolella. Rintaman suunta tonne metsää kohti. Istutaan tuolta toi norsukin, koitanko mä kääntää? Se siitä kääntyy ja pyörii. Tässä menee vielä, kun mä selitän. Sitten on selkäisen miten jalkoille. Koira saa vapaasti reagoida ja mennä vastaan väistää, kuinka se nyt haluaa. Just noin, että koko remmin mitta käytössä. Se purii sun ympäri, niin sit vaihdat kädet toiseen liikaa. Jos se menee, mitä sä keksit sieltä? Tiedän, sitä mäkin tässä juuri Yhtäkkiä tommonen kunnon hyökkäys. niin. Niin toi. Niin. Se tosiaan lähtee johonkin suuntaan. Joo. Ja jos naru menee tonne jalkoihin, niin sit selvitellään. Mä saan selkäisen sun viereen, niin mä annan sitä lisää. Sieltä riippuu siinä, missä koira on. Joo. Se on kauhean kiinnostunut tästä kelkasta. Mikä se on, mitä se on. Koira saa tehdä ite omalla.
Siltä selän päältä menee karvat alas ja lähtee
Joo. mahdottoman paljon. Täysiä. Seuraava palvelut ja tyyli. Ja takaisin. Just näin, hyvä. Sitten pitkällä remmillä siitä lähdet kulkee haareiden yli. Ei ihan vieressä. Ja nyt saa itse katsoa paikkaa, että mistä se menee. Jos haluaa käydä tutkiin, niin anna käydä tutkiin. Mutta jos se haluaa välittää, niin anna välittää. Ja jotkut maksaa siitä sitten noiden kahden esteen välissä, kun ne mettää kohti, niin tulee vinkkelit. Siitä vaan suoraan rinjää. Ihmeellisiä säikyttimiä. Tää on mannin pelo. Vaan on oikein nyt vireessä tällä. Hei, ole. Minäpä huonosta sä et voi oikein kuvata, mutta voit tulla sitten tuonne mökin kulmalle valmiin. Joo. Sitten tuolla mökin takapuolella tapahtuu pimeän huoneen jälkeen. Tuosta kuusen juurella. Kuusen luotokuva. Ootapa aina mulle. Siihen kun pääset siihen takanteelle, niin rupeat kutsua houkuttelemaan ja vedät sen keltaisen oven kiinni. Siinä kutsut houkuttelet, että sille jää se mielikuva, että sun luo pitää päästä.
pantaa tai oliko teillä oma panta vai lainapanta, mutta löysetään joka tapauksessa. Pitää hauskaa koiran kanssa. Yes. Oliko se oma tuttu koira vai tuliko jotain yllätyksiä tai järkytyksiä? Tuli vähän yllätyksenä se, että hän ei niinku kummallekaan teistä niinku noissa tilanteissa sanonut mitään. Se johtuu pelkästään välineiden vähyydestä. Joo, mä veikkaan kanssa, että se oli niinku sellainen, että hän ei ottanut teitä hirveän uskottavasti, kun mä en ollut peloissani. Niin... Mitään hajua, mitä tässä pitäisi Joo, tehdä. joo. Oli aina kaveri. Mutta se, että on siinä niin paljon ominaisuuksia, että jos olisi tosiaan vähän jotain mitä paukutella, niin kyllä se sieltä tulisi. Mä en epäile sitä ollenkaan. Ja se mikä siinä on hieno, niin se on hyvä ote. Se näkee tuossa kepillä aika hyvin, että mikä se normaali ote on ja se, että siinä on rauhallinen ote. Joo. Siinä on aika paljon hyviä asioita. Siinä ei tarvii niinku olla sitä levotonta siksakkia, että se eläisi tai se tulisi yrittäisi hivuttaa näpeille tai mitään. Se on niinku tosi hyvä siinä. Mutta se mitä me saatiin tänne paperiin, toimintakyky, se rohkeus, kuinka se itsenäisesti suorittaa, niin sehän menee kelkalle tukkiin kattoon sen itsenäisesti, kun se pysähtyy, käy haistaa sen. Ja se, että kun se haistaa sen, niin se myös nollaa sen nopeasti, että sen ei tarvinnut sitä jäädä niin kuin näpsiin eikä purkaan silleen, että se olisi lähtenyt sitä retuuttaan tai repimään sitä kelkkaa, mikä monella on, jos on taisteluhalua ja vähän nousee kierrokset yli, niin sitten ne purkaa sitä siihen, kun se edes pääsee, niin ne näppii ja häkkii sitä, että ne saa sen lisää heilahtaa ja sitten ne saa syyn siitä niin kun räsähtää uudestaan. Ei mitään sellaista, että se käy haistaa ja sitten se on niin vitsi, nuolasee kaulahiiviä, että vähän kiva kaveri. Ja toi pimeässä menee ilman apuja. Vähän aikaa se on siinä hämillään ja pyörii, mutta kun se pääsee sieltä pöydän ympäri, niin sittenhän se tulee sen luo. Et ei ole mitään sellaista, että ei uskaltaisi liikkua ja vaikka siellä vähän kolahtaa, niin ei se sitä pysäytä. Ainoa mikä niinku suurempaan toimintakykyyn, jotta toimintakyky olisi parempi, niin sen olisi täytynyt myös reagoida näissä hyökkäyksissä puolustamalla, että näyttää myös se aggressiopuoli. Mutta joo, otetaan niihin kohta. Eli terävyys plus 1 P-koira, joka ei osoita lainkaan terävyyttä. Sillä on sen verran häntä koipien välissä siinä, kun se jää siihen lyhyen liekaan siihen seinään. Että se on vähän inhottava tilanne sille koiralle. Ja sitten kun se istuu sen häntänsä päälle, niin mä en näe sitä, että mitenkä tiiviisti, että meneekö se vielä syvemmälle vai mitä sillä tapahtuu, mikä se on sen tavallaan se tunnetila siinä hyökkäyksessä. Mutta se istuu ja katsoo mua, ei sen tarvii lähteä siitä väistelemään mihinkään, eli sillä on sen verran myös kovuutta, että sen ei tarvii niin kuin, sillä on sen verran kovuutta ja sen verran toimintakykyä ja itsevarmuutta kuitenkin, että se ei lähde väistelemään eikä pakene siinä, eikä se niin kuin tuu sillä lailla mene yli siitä koirasta. Mutta koska mä en nähnyt sitä häntää ja jos sä ajattelet joskus rupeavas harrastamaan lajia, niin ei nujita sitä sitten valmiiksi pilalle tässä seinässä. Eli lopetan sen verran aikaisin, että pikkusen se tarvii siihen ehkä niinku silleen pikkuhiljaa treenata eteenpäin, niin mä luulen, että siinäkin niinku sillä olisi sitten se heräisi se puolustus ja sen saisi siihen sen toimintamallin kyllä. Mutta nyt tässä tilanteessa, kun se lyödään lyhyen liekaa ja vähän ihmeissään, että mitä tapahtuu, niin se on tosiaan sen verran alhaalla se häntä, että ei sitten lähetä sitä ajamaan yli siitä. Mutta puolustusalussa sama juttu, että te olette yhdessä laumana liikkeellä, niin siihen se menee maate siihen sun eteen ja kattelee, että tollainen tyyppi tulee siihen huitoon. Se, että ei ole sitä toimintamallia. Kelkalla me nähdään, että kyllä siellä ominaisuuksia on. Kelkallahan sillä on selkäkarvat pystyssä, että sitä tunnettakin tulee sinne kyllä. Mutta ehkä ihmiset on... Niin. Eli se niin kuin kyllä, että sen kantti kestää olla siinä edessä, vaikka toinen tulee sieltä. Mutta se, että se on myös niin paljon sosiaalinen ja ihmiset on ihania, että ehkä sillä on niin kuin tosi korkea kynnys lähteä vastustamaan ihmistä. Ja kelkkaa vastaan, sillä näyttää puolustushaluaan kyllä. Puolustushalu ihmistä vastaan haluten. Taisteluhalu plus 3 suuri. Se vetää sen, niin kuin sanottu, niin se ote on rauhallinen, se kiskoo ja kun se voittaa, niin sitten se valloppuu siihen, että se mitä itse tykkäisin ehkä, niin se, että se lähtisi tarjoamaan lisää, mutta toisaalta se on voittanut sen kepin ja mitä sillä itsestään tekee sillä kepillä. Joo, se voi olla siitäkin, että hän ei ole hirveästi leikkinyt kenenkään muunkaan. Niin voi olla, joo. En tiedä.
Ja sitten en pehmeällä koita, koska se on kuitenkin taas sitten, jos meidän täytyy vaihtaa pehmeämpää, niin sitten se arvosana putoaa aina siitä. Joo. Eli kepillä, puukepistä se ottaa hyvän otteen ja Joo. jaksaa roikkua siinä ja ei välitä vaikka lyödään kättä ja muuta. Hermorakenne plus 1A hieman rauhaton. Piippaaminen häiritsee sitä, että ei voi nousta korkeammalle. Joo. Sen verran on vuotaa toi. Ja sitten just niin kun toimetonta, niin sitten Joo. tavallaan se turhautuu siinä, kun ei ole mitään tekemistä. Joo. Mutta sitten taas noin niin kuin kelkan jälkeen tosiaan, niin kuin sanoin, niin tosi hyvin nollaa sen tilanteen, Joo. kun se kelkka on tullut hyökkäyksessä, sillä nyt ei nouse niin tunteet pintaan, että siitä voisi sanoa, että nollaa, mutta Joo. ihan ok. Ja kaikki tynnyrit ja haalarit ja pimeät huoneet ja muut, niin ei mitään jälkikäyntejä, eikä leikissäkään jää tosiaan mitään jälkikäyntiä. Joo. Eli siinä mielessä niin kuin hermot on ihan hyvällä mallilla. Temperamentti plus 3 vilkas, näkee, reagoi. Ei on siinä mielessä niin kuin loogiset ja järkevät noi väistöt ja reaktiot, että kelkka kääntyy, niin kelkkaan kiinnitetään huomioon ja se on siinä, että ei se niin kuin hajota. Ainoa on toi yksi räsähys tänne päin ennen kuin se kelkka lähtee, mistä mä en, Joo, oliko se sulle vai vähän ohi. Se näytti kuitenkin vähän niin kuin ohi tänne, Niin. mutta Joo. sitä ei oikein, Mitä se oli? minkä oivalluksen se Niin. siinä koki. Kohtuullisen kova. Tosiaan toi pimeässä huoneessa kolistellaan, niin ei se siitä piittaa. Mä otan nyt. Se ei pysäyttänyt sen matkaa. Ja tosiaan sitten se, että se pystyy kuitenkin pitämään sen paikkansa niin kuulisti noissa hyökkäyksissä, vaikkei sieltä sitä puolustusta tulekaan. Joo. Hyvän tahtoinen luokse päästävä avo ja laukaus varma ja 194 pistettä. Yes. Kiitos. Kiitos.